Muutsi tulla, mitä te teette? No niin, työntää eteenpäin. Ei yritä. Karita nyt veilasit. Minä en kuvaa enää. Mä ei vaan kärryttää. Oi eikä sattunut. Oi, älä sen. Mihin kohtaan sattuu? Oi. Voi. Oi vittu mä naurasin nyt niinku viimeistä päivää. Ei et syytä mua. Ja nyt kärryt menee perseeseen. Ei mun kärry! Hei. Autot tielle, hei. Noin. Ai. Nyt Näin käy, jos on yhtä hullu kuin me.